No niin, tarkastellaan seuraavaksi sellaista tilannetta, missä halutaan tehdä tällainen Mario-tyyppinen peli, missä hahmo ikään kuin liikkuu pelikentässä vasemmalta oikealle, mutta itse asiassa tausta siellä vierittyykin sitä mukaan, kun pelaaja etenee. Scratchissähän tämä pelialue on koordinaatisto, missä x-akseli kulkee miinus 240–240 välillä ja y-akseli miinus 180 ja 180. Eli jos mietitään tuota leveyttä, niin koko pelialueen leveys on 480 yksikköä. Ja oriko sijaitsee tuossa pelialueen keskellä. Sivusuunnan liikkuminen toteutetaankin siis taustan liikkumisella. Itse pelihahmo, eli tässä tapauksessa tuo ankka, pysyy sivusuunnassa paikallaan. Tosin sillekin voidaan laittaa tietty alue, missä se pystyy liikkumaan. Mutta jotta tuo tausta saadaan liikkumaan, niin taustatkin pitää Scratchissa toteuttaa hahmoina. Eli jos me käytettäisiin täältä Scratchin omia taustoja, niin ne on ja pysyy tuossa paikallaan. Niinpä meidän ensimmäinen homma onkin luoda tähän uusia hahmoja, jotka sitten toimii taustoina. Ja tehdäänpä nyt pikaisesti muutama uusi hahmo taustaksi. Tehdään tästä ihan semmoinen yksinkertainen hahmo. Tämä on tuonne alas jonkinlainen palkki ja tuonne ylös jonkinlainen palkki. Ja täyttövärit niihin. Jos ajatellaan tätä taustaa jonkinlainen pelikenttä, niin siellä voisi olla vaikka muutamia esteitä, mitä pitäisi sitten pelissä kiertää. Tässä ei nyt paneuduta niinkään tähän taustojen hienouteen, vaan periaate tulee selväksi. Noin, nyt tuossa olisi luotuna yksi tämmöinen taustahahmo. Ja jotta tässä nyt ei menisi aikaa näiden taustojen luomiseen, niin teenpäs seuraavaksi niin, että kopioin tämän saman taustan nyt useampaan kertaan tähän. Nyt tässä olisi, tämä on vielä yksi. Nyt meillä olisi viisi taustaa tässä. Voisin nimetä nämä taustat nyt tässä vaiheessa vähän järkevämmin. Ja tämä ensimmäinen tausta voitaisiin nimetä, niin kun se on meidän aloitustausta, niin olkoon se tausta 0. Ja loput sitten vastaavasti tausta 1. Tausta 2. Tausta 3. Ja tausta 4. Ja nyt aika sekaiselta näyttää tuo meidän pelikenttä, mutta ei anneta sen nyt häiritä, mutta oikeastaan semmoinen huomio, mikä tässä nyt voi tehdä, niin tuo meidän ankka-hahmo, joka on se meidän pelihahmo, niin jäi tuonne alle. Eli meidän pitää huolehtia, että se ankka pysyy meillä aina päällimmäisenä. Tehdäänpä nyt vaikka se ensimmäiseksi, eli ankalle ohjelmoidaan sitten, että se tulee siihen päällimmäiseksi. Mene etualalle. Ja lippua klikatessa mennään etualalle. Ja nyt jo huomataan, että näinpä se tulee sinne etualalle.
No, tuo taustojen liikkuminen tässä pitää toteuttaa nyt niin, että me sijoitetaan pelin aluksi ohjelmallisesti nuo taustat vierekkäin niin, että me hyväksikäytetään nyt tätä x-koordinaattia. Vaikka tämä pelialue on nyt menee x-arvo 240 asti, niin me muistetaan, että tämä koko taustan leveys on, tai tämä pelialueen leveys on 480 yksikköä. Niinpä me sijoitetaan nuo taustat 480 yksikön päähän toisistaan vierekkäin. Mutta oikeastaan ennen kuin me tehdään se, niin me voitaisiin määrittää nyt tähän ankkahahmoon meidän nuolinäppäin komennot, eli oikealle ja vasemmalle, miten me halutaan tässä liikkua. Mutta nyt me ei ohjelmoidakaan siis suoraan tuota ankan liikkumista, vaan että mitenkä taustat liikkuu. Ja sitä varten me tarvitaan muuttuja, mihinkä meillä tulee muistiin se, että kuinka monta kertaa me ollaan nuolinäppäitä painettu vasemmalle tai oikealle. Taas muuttuja, taustan vieritys. Kaikille hahmoille. Nyt sitten ohjelmoidaan tämä niin, että tuo taustan vieritys muuttujan arvoa muutetaan aina silloin, kun me klikataan nuolinäppäimiä. Eli jos näppäin nuoli vasemmalle, muutetaan taustan vieritysmuuttujan arvoa. Kopioidaan tämä sama uudestaan. Eli jos nuoli oikealle, niin sama juttu. Ja tätä toteutetaan sitten ikuisesti. Ja nyt kun klikataan nuoli oikealle painiketta, niin muutetaan muuttujan taustan vieritysarvoa -5. Tarkoittaa nyt sitä, että loppujen lopuksi meillä silloin taustahahmot liikkuvat 5 pykälää vasemmalle, siis x-akselin suunnassa negatiiviseen suuntaan, eli vasemmalle. Tausta liikkuu vasemmalle silloin, kun me klikataan tai painetaan nuoli oikealle. Ja vastaavasti, kun me painetaan nuoli vasemmalle, niin tausta liikkuu x-suunnassa positiiviseen suuntaan, eli oikealle. Näin. Nyt on sitä ankka hoidettu. Ja nyt tänne taustahahmolle me ohjelmoidaankin x:n tai sen taustan paikka. Eli mihin kohtaan tuossa koordinaatistossa tuo meidän hahmo sijoittuu. Ja tätäkin toteutetaan sitten ikuisesti. Ja nyt mihin kohtaan tämän pitää mennä, niin korkeussuuntaan me ei haluta puuttua, tässä tapahtuu vain vaakasuunnan siirtymistä, niin tämä siirtyy siis taustan vieritysmuuttujan mukaan. Ja nyt voitaisiin itse asiassa kopioida tämä sama koodi näihin muihinkin muuttujien. Tausta 1, tausta 2, tausta 3, tausta 4. No nyt tilannehan olisi se, että jokainen näistä taustoista olisi samassa paikassa tässä pelissä. Ja nyt meidän täytyykin hoitaa pieni korjausliike tässä x:n suunnassa. Eli jos ajatellaan alkutilannetta, niin muuttujan taustan vieritysarvo on 0, mikä itse asiassa meidän pitäisi tänne myös muistaa aina laittaa, että alustetaan se taustan vieritysarvo on 0.
jolloin tämä tausta 1 tausta on paikassa, sen keskipiste on paikassa, x on 0, y on 0. Mutta niin on nämä muutkin taustat samassa paikassa. Näiden pitäisi olla aina 480 askeleen päässä oikealla. Eli nyt meidän täytyykin muuttaa tämä niin, että tuo x-koordinaatti tulee, sinne tulee tuo korjaus. Ja itse asiassa suoraan voitaisiin tehdä tähän se tällä tavalla, että sitä korjataan aina 480 yksikköä. Nyt tässä tausta 1 kohdassa 1 kertaa 480 astetta. Ja tämä vastaava meillä pitää laittaa näihin muihinkin, tausta 2, ja siellä muutetaankin sitten tuohon 2 kertaa 480. Näin tämä tausta on lähtötilanteessa, sen x-koordinaatti on 2 kertaa 480, eli se ei ole näkyvissä ollenkaan. Ja sama kopioidaan tuonne vielä tausta 3. Ja näihin muihinkin muutetaan aina tuo kerroin siellä vaan. Näin. Ja nyt voitaisiin oikeastaan kokeilla, että miltä tämä meidän peli tässä vaiheessa näyttäisi. Nuolinäppäimillä tausta liikkuu. Ja me nähdään täältä taustan vieritysmuuttujan arvo, mikä tietenkin voidaan sitten varsinaisessa pelissä ottaa pois näkyvistä, niin se tuolla kasvaa. Ja nyt kun meillä oli tehty näitä 5 kappaletta näitä taustoja, niin nyt meillä on lopputaustat ja jos halutaan, että peli olisi vielä pidempi, niin taustoja tehtäisiin vaan lisää. Ankkaa voidaan tietenkin laittaa liikkumaan Y-suunnassakin ihan normaalisti nuolinäppäimillä. Tietenkin vaikka tässä pelissä niin ohjelmoitaisiin vielä sitten törmäykset noihin palkkeihin, mitä niistä tapahtuisi, ja pistelaskua ja näin poispäin. Mutta tässä tämä näytön vieritys kaikessa lyhykäisyydessään.